mun voimavarat alkoi loppumaan, niin se oli mulla jyrkkä alamäki. Mä oon matikan tunnilla, niin sit yhtäkkiä mä en enää ymmärrä, mitä se ihminen mulle siellä sanoo. Se informaatio ei vaan mene mun... Niin mä en opi sitä. Se mun masennus tuli niin rankaksi ja vaikeaksi se, että mä pystyn pitää siitä normaalista arista kiinni. Niin sekin oli jopa vaikeeta. Joten siinä, että kävis lukiota, niin se ei oikein sovi edes siihen kuvioon. Tai... Tuntuu aika mahdottomalta. Kun mä tulin tänne Könkkölään, siitä on nytten ihan vajaa vuosi, että mä tosiaan aloitin yhden kerran viikossa. Se tuntui tosi hyvältä siihen aikaan ja se suoritusrima tippui tarpeeksi niille mun voimavaroille. Suvoille tuli tutustumaan Könkkölään ja sitten mä esittelin Könkkölän paikkoja täältä meiltä ja kierrettiin semmoinen peruskierros, että esittelin kaikki meidän työpajat ja minkälaisia mahdollisuuksia meillä olisi. Ja sitten Suvi valikoitu tulemaan tähän mun rohkeusryhmään sitten. Paljon ollaan luonnossa rohkeusryhmässä ja kaikenlaisia tämmöisiä luontoharjoituksia. Ja sitten meillä on rohkeusryhmässä semmoinen hyväksymis- ja omistautumisterapian teema, että yritetään pureutua siihen, että mikä saattaa elämässä jännittää ja minkälaisia ahdistustilanteita on. Anna, se on se eka henkilö, kenen kanssa olen täällä ollut yhteyksissä. Ja se on tuonut mulle ehkä sellaista rauhaa niin sanotusti. Että on voinut olla. On voinut olla oma itsensä ja siitä koulun myllerryksestä tulla tänne seesteiseen zeniin luonnon keskelle. Anna on niin sanotusti johtanut mut siihen, tai silleen, siihen tilaan auttanut pääsemään. Nyt Suvinsta on tullut tosi paljon esiin semmoista luovuutta ja sitten kiinnostusta elämään ja sitten semmoiseen, että on niinku hirmu voimakkaasti haluaa löytää uusia juttuja ja on innostunut opiskelemaan uusia taitoja, mitä meillä täällä Könkkölässä voi harjoittaa ja Suvi on päässyt toteuttaa itseään niissä. Isoimmat jutut sit itse täällä niinku Könkkölässä on ollut aina niin kuin sosiaaliset kontaktit. Ne on pysynyt yllä, mä oon nähnyt ihmisiä. Mä en ole edelleenkään jumittunut kotiin ja yksin oman mieleni ja kroppani kanssa neljän seinän sisälle. Se on myös antanut mulle aikaa levätä, olla rauhassa. Ei tarvii suorittaa, lukea kokeisiin, tehdä töitä, vaan mä saan aikaa parantua ja toipua ja olla ja hengittää. Mä oon ihan täysin tämän koko konseptin fani. Tää auttaa ihmisiä ja samalla sä oot osa tätä yhteiskuntaa, samalla sä teet jotain, että sulle ei ole sellainen olo, että sä oot tyhjän panttina. Ja mun mielestä tää toimii, tai ainakin mun omalla kohdallani tää toimii todella hyvin. Ja tietenkin mä oon todella kiitollinen Könkkölälle, mutta myös koko Suomelle, että täällä järjestetään tällaista työpajatoimintaa ja autetaan ihmisiä.